Korjaamo. Fantastista. Nyt on ääntä. Halutaan kuulla teitä. Yeah. No vuoden vika keikka. Kuulitko väärin vai sanoiko sä, että kysytkö Korjaamolta, että kannattiko? Anteeksi, mitä? Kuulitko mitä mä sanon hyvin? En mä kuulu, mitä sä sanot. Sitten on vähän hyödytön kommunikaatio. Niin. Mut anyway, kuulit tai et, niin ehkä yleisö kuulee toi, mitä mä sanoin, että jos kysyit Korjaamolta, että kannattiko, niin musta se on ihan hyvä ensimmäinen kysymys, että te olette saanut nyt 30, ei ehkä niin paljon, 20% tästä illan tuotoksesta, niin se vaikuttaa meidän tähän kaikkeen harkintakykyyn ja pitkäjänteisyyteen ja suunnitelmataloudellisuuteen, niin mä voin esittää sen kysymyksen vielä uudestaan silleen, että tekin olette siinä samalla kartalla, että voitte vastata seuraavan tauon kohdalla. Korjaamo, kannattiko? Hyvä! Tästä tulee helvetin hyvä ilta. Koska nyt ruvetaan vähän jammailemaan.